Tää on Grovi ja tänään olisi esittelyvideo. Siis mulla on nyt uusi kanava, mä tein oman kanavan. Ja niinku olisi nyt kiva tehdä Grovi-videoita. Koska mä oon noobi, kohta tulee joko Dare-videoita mä teen maan. Mistä voitte laittaa Dareja. Tän on mulla erilaisia tyyppejä, että mä voisin tehdä ne sitten aikoinaan. Niin ois kiva, että 10 tykkäystä please. Sitten tulee seuraava video, tai 5 tykkäystä. Please, 5 tykkäystä. Koska televideo. No on siellä lämpikköinen, mutta olisi kiva kun emeraldi kasvaa. Siis tästä mä tein mun Daremaan, mistä te kirjoitatte mulle. Tänään mä teen uuden Daremaan. Niin sinne te kirjoitatte niitä erilaisia juttuja siitä. Mitä te haluaisit, mitä mä teen, niin se tulee aina. Joten se ois moi moi moi! Kun täällä Ville. Sitten pelaillaan myös joskus muuna aikana. Heippa! Hei.